Siellä takana on sohva, jossa voit nukkua. Ja kiitokseksi tästä kaikesta mä voin antaa sulle muutamia bisnesneuvoja. Jos sä jauhat mulle vielä noita sun bisnesneuvoja, niin sä lennät saman tien pakkaseen. Auttaahan mä vaan haluan. Aloitat tästä hallin puolelta ja sit voit siirtyä tonne toimistoon. Laitas kahvit tippumaan ihan ensimmäisenä. Mulla on kykyjä, joita sä voisit käyttää hyväksesi. Ja sä haluat, että mä lakasen lattioita. No, Helenalle ehkä kelpas, mutta täällä sä pidät kykys housussas. Vai onko sulla joku muu, jolta ruinata apua? Niin, eikä se ole ainoastaan tää lattia, mikä sä saat kuurata. Vessaa ei ole kukaan kuurannut pitkään aikaa. Kiva nähdä vaihteeksi teikäläinenkin oikeassa hommissa. Hei. Tuohon taisi jäädä jotain. Onko susta kiva lyödä lyötyä? Mitä sä oikein odotit? Että mä tarjoisin olkapää jotain vasten nyyhkiä. Aasat sit tällaista paskaa. No ini se nyt vielä vähän. Sä alat kuulostaa ihan laitevalta. Voisit sä edes yrittää käyttäytyä jotenkin asiallisesti? Kuule, keplottele itse pinnalle, jos ei meikäläisen apu kelpaa. Ainahan sä voit iskeä jonkun rikkaan puumen. Totta. Olisiko jo korkea aika tulla ammutuksia halvaantua? Sairaalassa ne tarjosi sulle ruuan ja sängyn. Nyt jatkat hommia tai lähdet lätkiin täältä. Mihin sitä menis? Et sattuis tietää yhtään 5 tähden hotellia tässä lähimailla. Ai niin, Alissa vei koko mun omaisuuden ja kuoletti vielä mun luottokortinkin. On se kauheeta, kun lapset hyppii silmille. Tiedätkö, jos mun tytär tekisi jotain tollasta, mä laittaisin se ojennus. Hei. Työn iloa. No, mä otan sun autos sisään heti kun kerkeen. Saat varautua aika isoon remonttiin. No iso remontti tässä on elämässä muutenkin. Eikö sun pitäisi olla innoissasi siitä, että Kristiinan muisti on palautunut? Vai palautuksen mieli, että minkälainen pässi sä osaat olla? Sanotaanko nyt vaikka niin, että mikään ei voisi olla enää huonommin. Vaikka väärässä taisin olla siinäkin. Kato, apupoika. Et sitten pöllinytkään mun ruokarahoja ja painut Tallinnaan. Ja oikein keitto lounaankin toi. Apupoika! Niin, katos kun tää rakas Nikkisaki, niin se nukkui viime yössä tuossa autoromussa, niin mä sitten otin sen tonne korjaamo sohvalle punkkaamaan. Siinä kun kävi sillä tavalla, että jälkikasvu huijasi siltä firmat ja omaisuudet. Eikös lämmitäkin mieltä? No kieltämättä. Mä ajattelin ottaa oikein naukut mun erinomaiselle epäonnistumiselle. Pistäpä se pullo kiertämään, ei ole tällä laitellallakaan viime aikoina mennyt ihan putkeen. Oi että. Ketäs hakkasit tällä kertaa? En ketään. Vielä. Huumoria. Eikä me nyt oteta oikein porukalla. Hukutetaan vähän murheitamme. Mä oon kuulemma koditon luuseri. Harvinaisen osuvasti sanottu. Oon mäkin ollut kodita. Asunut jopa teltassa ja ties vaikka päätyisin sinne taas. Vaikka samapa tuo. Elämä ilman Kristiinaa on pahempaa kuin elämä ilman kotia. Joo, sulla on paha paikka. Se on tullut tässä harvinaisen selväksi. No sullahan olisi nyt sauma iskeä Kristiinaa, kun sen perään sä aina oot kuolannut. Kiitos tarjouksesta, mutta just nyt ei ole tarvetta. Ja Nikkiselle taas sun naisessa on liian köyhä. Vai Nikkinen pitää näppisää erossa Kristiinasta. Mua ei kiinnosta mikään, mihin sä oot koskenut. Hei, mut pakko antaa sulle tunnustusta. Pidit sitä menneisyyden vankina omassa kodissa. Se on kyllä yllättävän luovaa toimintaa. Me elettiin Kristiinan kanssa onnellisenta aikaa silloin, kun meidän lapset oli vielä pieni. Niin. Varmaan sen takia se yritti lavastaa oman kuolemansa.
No mä nyt en oo sentään mikään murhamies niin kuin eräät. Niin, hei, mä ihmettelinkin, että yllättävän pitkään sä pystyt olemaan hiljaa siitä puustisen tyynestä. Etkä nyt enää jaksa, kun sitä mummelista jauhaa. Hei, saanen ehdottaa maljaa 3 surkimuksesta suurimmalle Ismolaitelalle. No kiitoksia. Te ette kuulkaa tiedä, mitä tää mulle merkitsee. Varsinkin, kun tunnustus tulee tuollaiselta häviäjäksi syntyneeltä äpärältä. Sä et ole ikinä tajunnut itse ironiaa, mutta toisaalta se nyt vaatii jonkun verran älykkyyttä. Ja säkö tajuut vai? Etteköhän te molemmat ole aina ottanut ittenne vähän liian vakavasti. Et kai sä nyt pistä mua samalle viivalle ton huijarin kanssa. Niin, eli huijaaminen on sun mielestä väärin, mutta esimerkiksi lasten hakkaaminen, se on ihan ok. Vai enköhän mä ollut vähän parempi perheisä kuin sinä tyttärellesi? Mitä? Kyllä perhesuhteessa. Niin se täytyy olla jotain todella mätää, kun tytär menee ja kavaltaa isänsä omaisuuden. Ja minkä mä sille alista ratkaisulle voin? Niin. Ja taas sä oot syytön ihan tähän kaikkeen, niin. Sä et oo ikinä mistään muusta huolissas kuin sun rahoistas. Vaikka oot just menettänyt jotain sellaista, mitä rahalla ei voi mitata. Sä oot aina vaan käyttänyt sun läheisiäsi niin hyväksesi ja hyötynyt niistä. Eikä ole mikään ihme, että aina sä lopulta oot jäänyt yksin. Nyt se turpa kiinni. Tuskinpa sä osaat oikeesti rakastaa yhtään ketään. Seis, hei, nyt teette sovun ja lyötte kättä päälle. Nikkinen? Alissa on ainoa ihminen, johon mä oon koskaan oikeesti luottanut. No perhesuhteet, ne on aina vähän vaikeita, että just kun sitä tuntuu, että kaikki menee ihan hyvin ja on kohdallaan, niin seuraavassa hetkessä lunta tulee taas tupaan. Enpä olisi kuvitellut koskaan tuntevani sympatiaa teikäläistä kohtaan. Tai siis melkein sympatiaa. Taikajuoma Otto jälleen kerran. Aki. Mä oon tosi pahoillani niistä elkeistä puheista, joita mä puhuin sulle, kun mä en oikeesti oo pohjimmiltani mikään paha ihminen. Ismo, mulle tulee paha mieli, kun sä sanot, että me ollaan vihollisia. Mä en oo koskaan pitänyt sua semmosena. Äijä puhuu paskaa. Ei kun oikeesti, tää kaveri on paljon enemmän kuin pelkkä maitokauppias tai kävelevä vihanhallintaongelma. Okei, ehkä joskus vähän ärsyttävä, mut kuukapa ei olis. Elämä ilman Ismoa olis tylsää. Aki, kiitoksia. Kukaan ei oo mulle pitkään aikaa Se on äijä sillä lailla, että tää elämän viisauden eli juomalla sillä on ihmisiä yhdistäviä tekijöitä. Lopettakaa nyt isot miehet. Ei, Kari, kulta mussukka, tuu tänne mukaan halaamaan. Niin, Kari, tuttu. Kari tulee. Oho! Ai. Tippaakaa läikkynyt. Hei, nyt pojat, meidän pitäisi keksiä se, että miten me saatais Kristiina tajuamaan se, että sen elämä on niin paljon tylsempää ilman meikäläistä. Meikäläinen on joutunut tarvamaan aina vaan kerrasta toimeen. Hei, nyt loppu muuten tarpomiset. Ja Kari, suu kiinni. Kuuntele. Meikäläinen tais just keksiä ratkaisun, miten me järjestetään meidän molempien ongelmat. Okei, joo, näin. Ja? Näin. Hei.
Etkö sä oo Alissa? Joo. Etkö sä oo ihan umpi kännissä? Mulla olisi sulle tärkeää asiaa. Mitäs sä täällä teet? Mulla on sulle asiaa. No mitä sä haluut? Äläkä sano, et viini. Ollaan maahantuoja eikä mikään baari. Mä haluan puhua ja sä haluat kuunnella. No, ala sit selittää. Mulla on sit koko iltaa aikaa. Eikö olisi kohteliasta pyytää vieras sisälle? Miksi mä päästäisin tollasen humalaisen huijarin mun kotiini? Koska sä haluat tietää, mitä asiaa tämmöisellä humalaisella huijarilla on. Ja mä voin vakuuttaa, että sä haluat kuulla, mitä mulla on sanottavana. Ja mä lupaan, että mä sammun sohvalle. Hyvä on. Kiitos. Ui. Alissa. Perhe. Se on tärkeintä, mitä ihmisellä maailmassa on. Lähettiks faijasut? Ei sillä ole mitään väliä, kuka mut lähetti. Vaan sillä on väliä, kenen vuoksi mä tulin. No mä voin kertoa, että mulla ei ole aikomustakaan puhua mun isästä. Varsinkaan kun tosta sun sammalluksesta ei meinaa saada mitään selvää. Ja hajusta päätellen sä oot ilmeisesti juomisen lisäksi myös uinut viinassa. Vai niin? Mä saatan olla vähän hiprakassa. Mutta parempaa neuvojaa perheasioissa sä et löydä. Etkö sä ymmärrä puhetta? Raa se perhees nyt ulos täältä. Kato. Herra valtakunnan sovittelija itse. Ei sitten kovia ääniä, jos saan pyytää. No ei tässä itsekään ole paljon mölyämistuulella. No, mitenkäs se teidän mahtava suunnitelma oikein toimii? No mitä sä luulet? Nuorempi Nikkinen paiskas mut heti ulos ja haukku vielä päälle. Siis miten ihmeessä tää vielä eilen tuntui niin hyvältä idealta? On sitä kännissä saatu joskus hurjempiakin ideoita. Esimerkiksi silloin, kun lähdettiin Jiri ja Kuulonpoikien kanssa kuskaamaan Nikkistä rajaa yli. No ihan hyvinhän se Nikkinen vielä eilen siihen suhtaan. No saisi olla lepposaakin seuraa. Mutta en mä kyllä ikinä päästä sitä puhumaan mun puolesta kenellekään. Toivottavasti Kristiina ei ole suuttunut. Ja mun pisteet ne vaan laskee entisestään. No, onko se Nikkinen kertonut sulle, että toimiko se operaatio? No eipä sitä ole vielä näkynyt. Toivottavasti se ei ole kännipäissään puhunut mitään älytöntä. Oi. Huomenta. Huomenta. Kylläpä sä oot väsyneen näköinen. Kiitos. Joo, nukuin tosi huonosti viime yönä. Sun pitää mennä tänään aikaisin nukkumaan. Huomenna ensimmäinen työpäivä. Ikään kuin voisin unohtaa. Hei, mä nyt vauhdilla, että et myöhästy. Onko hanskat? Sä voit tulla.